Joo, siinä on tuota suomalaisen miehen perusruokaa, eli perunaa, jauhelia ja kastiketta ja sitten siihen vähän porkkanalaatikkoa päälle sekä sitten tuommoinen ruispala ja siinä on vähän tuommoista lihaa hyytelöä ja sittenhän siihen on hyvä panna palanpainikkeeksi tuota Lidlin rasvatonta piimää. Eiköhän tämä tästä nyt nälkä sitten siirry jonkun aikaa niin kuin taas eteenpäin. Joo, tämä käydä syömään.